Joni Isomäki, kaveri saa siinä nopeasti avausmaan, nopea tasoitus ja johtomaali Milton Tujällä. No ihan hyvältä, että eilen oli peli, mutta ihan hyvin ollaan saatu jalat liikkeelle ja ihan selkeästi ollaan parempia kuin kaveri. No mites nyt kun pelataan toista kertaa peräkkäin jo, heti peräkkäin siinä päivinä, niin tuoksi jotain ekstra tausta tähän peliin? No en mä tiedä, kyllä näitä pelataan joka joukkuetta vastaan aika monta kertaa, mutta ihan kiva mun mielestä marraskuun pimeisiin iltoihin tämmönen pikku playerit tähän näin. Miten pitää pelata kiekkovantaa vastaan kahden perusteella? No kovaa liikettä vaan, että sillä menee, niillä on vähän, pistetään niiden pakkeihin vähän painetta, niin sillä me pärjätään. Tseppiä toiseen. Kiitos.